Tervehdys! Mä oon Maarit Halonen Pyhäjärven Yrittäjät ry:n hallituksesta ja tulin ihan lyhyesti avaamaan tämän meidän uuden YouTube-kanavan ja kerron tässä nyt meidän seuraavasta suuresta ponnistelusta. Eli tästä Pyhäjärvi-seminaarista. Ehdottomasti suosittelen sinne kaikkia saapumaan ihan paikalle. Sinne pääsee ilmoittautumaan. Niin ihan ilmainen tapahtuma, mutta vaaditaan ilmoittautuminen, että meillä on oikea määrä sitten tarjottavaa sun muuta sitten tilaisuudessa. Ja tosissaan se on 12.3. Tämä meidän seminaari kello 15 eteenpäin, 19.30 tilaisuus päättyy. Siellä on erilaisia paneelikeskusteluja. Siellä on sitten aloitetaan tapahtuma ihan sillä, että lähdetään pikkukierrokselle linja-autolla ja käydään pikapajalla, Aurinkorantakodissa ja Pyhäjärven biokaasulla. Sitten vähän tutustumassa ja palataan sitten hotellille, josta myös siis lähtö. Ja siellä sitten tosissaan tämä tulee Suomen yrittäjistä kunnan elinvoiman juurista kertomaan. Ja sitten on tosissaan ensimmäinen paneelikeskustelu heti siihen kärkeen, vahva ja vetovoimainen Pyhäjärvi otsikolla. Sitten on Kempeleen menestyksen salaisuudesta tullaan kertomaan. Ja on tämmöinen kommenttipuheenvuoro. Ja sitten on toinen paneelikeskustelu, yhteistyön ja verkostojen merkitys elinvoiman rakentamisessa. Ja sitten tosissaan vielä tilaisuus sen jälkeen päättyy. Ja me ollaan tätä Pyhäjärven Yrittäjät ry:tä järjestämässä, mukana myös Pohjois-Pohjanmaan yrittäjät ja yhteistyökumppanina sitten Pyhäjärven Kehitys Oy. Ja tilaisuus striimataan, ja jotta me saadaan tästä meidän YouTube-kanavasta paras mahdollinen hyöty, tilatkaa ihmeessä tämä meidän kanava, koska sitten täältä päästään muun muassa seuraamaan sitten sitä tätä Pyhäjärvi-seminaaria, kun saadaan riittävästi tilaajia tälle meidän kanavalle. Joten ei muuta kuin klikkaa tilaamaan, nähdään eri yhteyksissä. Nyt mä lähden jatkaa tätä yrittäjän arkea ja nähdään viimeistään Pyhäjärvi-seminaarissa. Moikka!